Kato. Onko täällä makkaraa tarjolla? On. Tervetuloa tulille. Kiitoksia. Kyllä varovasti, ettei kaada astiaa. Joo. Onko astia ihan täysin? Ei vielä. Kivelläkin, kun on hyvä pehmä. Tuntuu tää vähän kuin repii tätä. Siellä se ammattilainen paahtaa kahden poimurin kanssa. Toinen on iso ja toinen pieni. Joo, näistä tulee. Meillä on nyt 60 litran ämpärillistä täynnä ja sitten yksi 12 litran ämpäri tuolla repussa. Et kyllä me Maria ollaan jo tänään löydetty. Löydettiin tämmönen hyvä paikka täältä. Ei paljasteta missään. Sinne menee mustikkaa suppiloon. Puhdistamatonta mustikkaa noista ämpäreistä. Siinä on pari ämpärillistä puhdistamatonta. Ja Tänään poimittu. tänään tietysti. Ja nyt sitä menee tuonne ja sitten täältä niin tippuu puhtaita marjoja ja hyvin vähän menee roskaa tänne. Hyvin vähän. Kyllä se hyvän työn tekee, auttaa. Tietysti samalla sitten kun näitä laittaa rasiaan tai pussiin, niin saa poimittua viimeiset, jos sinne jotain on mennyt. Eihän se haittaa, vaikka siellä joku pieni lehti on. Sehän on vaan energiaa sekin. Tämähän on vaan niinku 10-15 minuuttia per ämpäri. Joo, eli tää Jos on kaikki nopea. menee hyvin eikä tuu mitään. No niin, moro taas. Nyt ollaan täällä rannassa ja mennään kokemaan minun rantaverkot. Mulla oli viime yönä ne 2 verkkoa ulkona ja oli vain 1 ahven. Edellisen kerran kun mulla oli, niin 7 ahventa tuli ja ihan hyvän kokoisia. Ne me syötiin tässä toissapäivänä. Nyt mä aamulla laitoin ne heti uudestaan ulos ja nyt on ilta, kello on nyt just 7. Niin katsotaan, että olisiko päivän aikana uinut jotain. Tulkaahan mukaan. Tää on vaan tää köysi laitettu tähän puikkariin. Tää ensimmäinen verkko, mikä on tässä nyt, niin tää on tämmönen ihan vanha risapaska. Tää menee roskiin tämän kerran jälkeen. Tää on niin kamala, mä en enää tätä. Mut sit se toinen, mikä siellä on, se on ihan hyvä verkko. Tää kyllä on kalastanut hyvin tämä, mutta tää rupeaa olemaan jo niin hankala saada ulos. Tää on niin rikki, että se on aina niin sotkussa. Onko siinä niinku reikiä tullut vai? Isoja reikiä ja pitkän pätkää, niin alapaula roikkuu tuolla ihan irti. Eikä se mitään näy muuta kuin roskaa. Kasvaa noita lumpeita ja ulpukoita, niin niiden lehtiä täällä täynnä. Et ole leikannut tästä hollilta pois. No ei oo, kun tossa on niin syvä, ettei siinä pysty oikein kunnolla. Kajakista. No niin. Tai hobbyista. Joo. Sehän se kävi.
On vähän ollut kortilla ja kieltoja, ettei niitä saisi leikata. Mistä semmosia on tullut? Niin. Siinä on muuten vielä aukennut valkoisia kukkia tossa. Oho. Aika myöhään ei yleensä ole. Joo. Kato kummosia komeita reikiä. No. Mikäs se tämän on sekoittanut? Tämähän on ollut ihan kunnossa tuo verkko. No niin, ensimmäisessä ei ollut mitään. Ja eihän sitä tietenkään aina tule. Joo, se olisi liian helppoa, jos joka kerta saisi. Niin. Ja vaan 2 rantaverkkoa tässä, niin siinä tietenkin paljon voi vaatia. Oho. Putos sinne. Tämä menee roskiin. Aina sieltä alapaulaa tulee monta metriä. Tikka naputtaa tuossa. Kuulitko? No niin. Nyt ruvetaan kattoo mitäs meillä on tää. No niin, siellä on jotain. Särki varmaan. Ei. Taitaa se olla. Aha. Joo. Ja ihan komian kokoinen. On hyvän kokoinen. Saman kokoinen kuin mitä oli aamulla, eli Ne. nyt meillä on 2. No niin. Pysytään hengessä. Niin. Ja tämäkin on hengissä vielä. Saadaan se vielä irti täältä. Se on paha, kun se menee tuonne kiduksi, on vaikea saada. Tai sinnehän se nyt aina menee. Yleensä. Mitään ei näe, tää ihan sormikopelolla vaan. Missä silmälasit? Tiedä sitä, missä ne on. Se voisi vähän auttaa. Se ei voisi auttaa, joo. Näytäpä Oi. sitten meille. Siinä. Kato. Komia ahven, kun On vertaa nätti. minun kourani. Oikein, joo, niin se haukko henkeä. Näin se ahvenelta niskanuri, niin se on henki pois. Niin, eikö se ole nykysääntö, että kaikki pitää On sekin vielä. tainnuttaa heti. Sekin. Mutta tuskin nuo nuottajat pystyy tainnuttamaan kaikkia, kun tulee tietenkään. 10 kiloja vai 100 kiloja. Tuhansiakin Mm. tulee välillä muikkua ja särki. Yksikö siellä oli taas vaan? No, aamu tuli 1 ja nyt tuli 1. Siinähän meillä on huomiseksi 2 ahventa. Savustukseen vai? Ehkä. Siellä on tuo poiju, missä se on kiinni. Poju on 75 metrin päässä. Niitähän saa just hyvin 2 verkkoa. Ja täällä on kiinni sitten tämä. Miksikä tätä sanotaan? Oho, ensin kaatu. Mikä tää on nimeltä? Se joku väkipyörä on. Loki. No niin, se on Affenalta kidukset ja suolet pois ja suolaa ja purkkia. Ja tämähän on isompi. Tämä on isompi. Tää on Joo. minulle ja toi on sulle. Joo. Sä et tarvii niin paljon. Ei, se sopii mulle hyvin. Joo. Jääkaappi.
tulin tähän papuaidanteelle. Ja mietin, että jokohan näitä voisi ottaa täältä pois. Koitetaanpa miltä. En ole ikinä saanut näin isoja papuja. Mullahan oli aikaisemmin semmonen paputeltta, missä mulla oli papuja, mutta se oli aika huonoa se saanti. Kaipa nää jo sopivia. Parempi se on ottaa tietenkin, kun tulee näitä kylmiä öitä, niin mitä niitä säästelee. Eiköhän ne ole kunnollisia tuossakin. Ja mulla oli 2 eri papua tässä, jo härkäpapua ja sitten borlottoa. Että täytyy nyt katsoa, missä kohtaa ne vaihtuu sitten. Tässä tulee vähän liian pieni tämä astia. En mä nyt ajatellut, että ne on näin isoja. Koittanut katsoa, että onko noissa lehdissä paljon eroa sitten, kun kyllähän se härkäpapu on ihan erilainen kasvi kuin joku tuommoinen borlotto. El Fuego vai mikä se oli? Viittaa tuonne Italiaan tai Sisiliaan. En tiedä, pitääkö paikkaansa. Noin, laitan kameran välillä pois. Siinä on yksi Orange Dream. Yksi tomaatin alku. Tässä mulla on nyt nämä tomaatit, mitkä mä oon poistanut. Muutama vienyt sisälle ja loput vienyt kanoille ja sitten vienyt tuonne kompostiin. Ja se syy, miksi nämä ei ole onnistunut, niin pääasiassahan se on se, että mulla ne oli tuolla niin sanotussa akvaariossa, entisessä tämän talon baarissa, vai mitenkä edellisen omistajan aikaa sanovat, niin siellä, ja se oli kuuma, mutta sinne ei saatu ilmavirtausta. Ne vähän niin kuin tukahtui sinne. Ja sitten oli, no kyllä niin kuin siinä oli luukku auki, ja sitten oli koko toinen seinähän siinä on verkkoaitaa, ja kanalan puolelle oli auki. Että kyllä siinä niin periaatteessa olisi tullut vetoa, mutta ei käytännössä sitten kuitenkaan. Niin se on yksi syy, miksi nämä ei onnistunut. Eli siinä näillä oli vielä se, että ne on runkotomaatteja ja sitten nämä. Ja ne oli liian pienissä astioissa. Et mä luulen, että se oli vielä toinen. Mä laitoin liikaa klassisesti kasvamaan ja sitten ei niitä tarvitse heittää pois. Sitten näitä mä ihmettelin, että miksi nämä ei onnistunut sitten. Ne oli aika hyvällä paikalla kyllä, että sai aurinkoa, mutta sitähän ei koskaan tiedä. Ehkä oli sekin, että mä kastelin näitä pieniä purkkeja, ruukkuja liikaa. Ja täällä oli kans yksi Vienankarjala, mikä oli liian pienessä astiassa. Mutta ensi vuonna voi muutamia koittaa, mutta nyt täytyy pitää jäitä hatussa sitten määrän suhteen. Tämä emakkohan on ihan huima tomaatti, että harmi, että nyt sattuu vaan tuommoiset olosuhteet, että kesäkuu oli niin jäätävän kylmää. Hellehän kesti heinäkuun ja elokuun alkuun, mutta sen jälkeen tuli ihan jäätävän kylmät ollut hallaöitä ja päivälläkään joku 12 astetta, niin sehän ei mitenkään riitä siihen, että ne punastuisi nuo tomaatit. Mutta ensi vuonna kyllä panostan näihin evakkoihin. Täälläkin näette, kuinka valtavasti olisi tulossa.
Mutta en ihan nyt vielä anna periksi, en vie näitä sisälle, koska nyt vajaan viikon päästä luvattiin tännekin jopa ihan huimat 18 astetta. Nämä on kaikki evakkoa. 18 astettahan tää Kuusamossa on vanhan ajatuksen mukaan ihan jo hellettä. Tuollakin on vielä takana, pitää tuo oksa joutaa pois siitä. Elikkä yhtään ei ole yhtään tomaattia punastunut. Tässä on myös hyvä Vienankarjalat on tässä hyvällä paikalla. Että aurinkoa on saanut, mutta kun ei lämpö riitä, niin ei riitä. Olisi ihanaa, kun olisi varallisuutta, että pystyisi lämmittämään tätä. Mutta onhan se toisaalta niin kuin vähän hölmöä lämmittää tämmöistä muovihuonetta. Eihän se lämpö säily täällä. Mutta ensi kesää. Ajattelin, että miten se maissin on käynyt, niin 3-1 on kasvanut jopa näin paljon. Tämä on minusta ihan mahtava saavutus tämmöisenä kesänä. Et helteestähän se varmaan tykkäsi, mutta ei täällä niinku mitään sisällä ole. Et eihän tämä valmistu mitenkään, mutta ihan kiva kokeilu. Tuliko kalaa? Tulihan sitä. Tuohan katto. Tuliko siikaa? Ei tullut siikaa, mutta ahvenia tuli. Näytäpä. Ja 33 ahventa. Ja 4 särkeä ja 1 haukki. Joo, ja suurin ahven pääsi tietenkin karkuun. Yksi aivan valtava jätti oli verkossa ja juuri kun olin nostamassa, niin se irtosi. Kalahousut pois. Verkot ulos. Eli oltiin kitkalla tuolla Frankin kanssa. Se on niin kuin alakitka. Alakitka. Ja tässä on ahvenia. Minun osuus. Kato, on siinä isoja. On, siellä on isoja ahvenia seassa. Tai kaikki on hyvän kokoisia. Oh. Mikä siinä olisi? Olisiko tuo pulleen tässä? Tämän puolella? Siinä. No ehkä. Otappa käteen. No siinkin oli valtava. Tiedä mikä niistä se suurin on. Hyvän kokoisia, kun vertaa minun kämmeneen. Ne. Isoja, hyvän kokoisia ahvenia. Tämmöisiä 0,5 kilon paikkeilla suurimmat. No niin, meillä on taas ruokahuolto kunnossa. On taas muutamaksi päiväksi ruokaa. Mitenkä tämä kalastuskausi tästä nyt jatkuu sitten? No, nyt ensin pitää saada verkot kuivattu ja selvitetty. Ja sitten Tarkoitin niin kuin syksyä kohti. Niin. No tässä nyt varmaan seuraavaksi mennään Sallaan kämpille ensi viikolla kalastamaan. Niin. Ja siikaa pitäisi saada. Eli nyttenkin meillä oli verkot vaan semmoisessa 5-3 metrissä. Niin pitää päästä syvemmälle, että saadaan siikaa. Ja siellä Sallassa saadaan siikaa ja sitten tässä lammille myöhemmin sitten vielä siikaa kalastamaan. Niin, joo. Onhan tässä vielä vähän kautta onhan tässä jäljellä. 1,5 kuukautta vielä kalastusta. Järvi jäätyy yleensä siellä sun syntymäpäiväaikoihin niin. lokakuun lopussa. Niin, näin on.